Mites kukaan nähnyt Chloe ja Lorenea? Chloe kyllä laittoi mulle tekstiviestin, että se ois tämän päivän kokouksessa. Kun vissiin Loren on ollut kipeä tai jotain. No siis ite en oo kuullut parin päivään kummastakaan ja me ollaan tosi läheisiä ystäviä. Eli se on vähän outoa ei edes ole laittanut tekstaria. Toivottavasti kaikki on hyvin. Apua! Missä on Loren? Loren on kadonnut. Mä en tiedä missä se on. Hetkinen, mitä? Joo, se oli eilen illalla meidän talossa, mut nyt se on vaan kadonnut. No sit meidän pitää mennä etsiä sitä. Jep. Jep. Joo, mennään. Kiitti aivan kauheasti. Nyt mennään. Eli mihin me nyt mennään? Mä en oo varma. Mitä jos se meni Annun ja Alicen kotiin tai sinne puutaloon? Miksi se meni sinne? No en mä tiedä. No käydään kattoo. Okei, mennään. Mä voin käydä kattoo. Täällä ei oo ketään. Siellä ei ollut ketään. Ja se oli ihan tyhjä, niinku me jätettiinkin se sillä. Joo. No, missä muualla se vois olla? No mitä jos me mennään kyselemään ihmisiltä ympäri kaupunkia, että onks ne nähnyt? Okei. Tavataan sitten täällä vaikka 3. Okei, mennään. Loren! Missä sä oot ollu? Mähän sanoin, että mä tuun olemaan tän päivän mun poikastakaan. Eli tän jälkeen. Ai. Jaa. Loren! Mä! Onks se nyt muka lammas? Vissi. Eli kaikki on hyvin? Joo, on.
No se on sit hyvä. Te voitte nyt lähteä. Mekin lähdetään. Nähdään sit koton sisko. Okei, moikka Lauren. Se on kunnossa. Okei, mennään takaisin studiolle. Joo. No sepä oli kivaa. Joo, oli tosi kivaa. Mut nyt tosiaan se videoidea. Ai joo, unohin kokonaan. I've always seen